Siunattua päivää sinullekin, kuulijani! Tänään haluan puhua aiheesta, mikä liittyy meidän kristittyjen vaeltamiseen tässä maailman matkalla kohti taivaallista päämäärämme. Katsotaan Vanhan testamentin puolta, niin mehän tiedämme, kuinka Jumala vapautti kansansa Israelin sieltä Egyptin orjuudesta ja hän valitsi Mooseksen johtamaan kansansa pois sieltä kohti luvattua maata. Kun ajatellaan sitä suurta määrää, mikä lähti liikkeelle sieltä semmoisen voimallisen jumalallisen ilmestymisen ja ihmeiden merkkien kautta, niin meidän sanotaan, että 600 000 jalkamiestä, vaimoneen ja lapsineen sekä paljon sekakansaa oli mukana tuossa, tuossa matkassa ja silloin alkuun. Ja se matka, missä niin tehtiin, sitä matkaa oli erämaa ja voi ajatella, että miten ihmeessä tämä kansa selviäisi tuosta erämaan matkasta kohti luvattua maata. Tokihan se alkuperäinen matka, mikä siinä olisi ollut etäisyys, niin luvattuun maahan ei ollut kovinkaan suuri, mutta niin kuin me tiedetään, niin kokonaismatka tuli kestämään 40 vuotta ennen kuin he pääsivät luvattuun maahan. Mutta se oli varmasti kysymys siitä, että mikä on tämä meidän, meidän päivittäinen elämämme, miten me saamme ruokamme ja juomamme, Miten, miten ihmeessä me päästään perille, kun me lähdetään matkamaan matkaa Egyptistä kohti luvattua maata ja me valetaan erämaassa? Kaiken tämän matkan keskellä Jumala koko aika johdatti kansansa tulipatsassa ja pilvipatsassa ja monella tavoin lähti niin kuin viemään kansaa ja myöskin samalla niin kuin ymmärtämään, että mistä on kysymys tällä matkalla kohti luvattua maata mitä Jumala haluaisi kansallensa puhua ja miten hän haluaisi ilmaista itsensä kansalle, että me ihmiset ymmärrettäisiin siitä, millainen hän on. Yksi tärkeä asia, mitä Jumala tietenkin täytyy tehdä, on se, että hän täytyy ruokkimaan kansansa, ettei he kuole nälkään tuossa matkalla. Aivan luonnollisesti voi ajatella, että noin suuri joukko ihmisiä, niin, joka kulkee tuommoisessa olosuhteessa, niin inhimillisesti siitä ei voi kovinkaan kauaa kestää, kun kaikki olisi loppu. Ja se teki jo alusta lähtien ihmiset riippuvaiseksi Jumalasta. Jatkuvasti piti Moosesilta kysyä jotakin, ja Mooses kysyi Jumalalta, ja saatiin ohjeita ja neuvoja, miten tätä matkaa jatketaan. Mutta Jumala lupasi antaa heille ruokaa. Ja toinen Mooseksen kerran luku 16 sanoo, kun aamu koitti, niin kaste oli hahtunut ja israelaiset näkivät, että autiomaassa oli maan jotakin hienoa suomujen tapaista kuin hienoa huuretta maassa. Katsellessaan sitä he kyselevät toisiltaan, mitä tämä on. He eivät näe tienneet, mitä se oli. Silloin Mooses sanoi heille, se on leipää, jota Herra on antanut teille syötäväksi. Näin Herra on käskenyt, kootkaa sitä sen verran kuin kukin syö – Omer mitta henkeä kohti niin monta kuin teitä on. Kootkoon kukin niin monelle kuin hänen teltassaan on asuvia. Eli jokaista henkilöä kohti tietty määrä tätä, mitä tämä on, eli mannaa, tuli kerätä. Niin monta kuin telttamäärässä on, on tuota asujia. Näin ihmisellä tavalla Jumala siis ruokki kansansa erämaavalluksen aikana. Ja samalla tavalla Jumala osoitti heille, miten riippuvaisia päivittäin kansa oli Jumalasta, saadaksensa ruokaa, ravintoa ja eläksensä, jotta se matka onnistuu myös tällä tavalla sinne kohti lopullista päämäärää. Mitä tämä on, eli manna, niin kuin sen nimi on siitä tullut, kerto kansalle siitä ihmeestä, mikä jatkui. Se ei loppunut siellä erämaassa, niin sen Egyptissä, missä Jumala valtavilla ihmeillä ja tunnusteilla merkillä vei kansansa pois, vaan koko matkan aikana myös nämä samat ihmeet ja Jumalan voimallinen läsnäolo kulki kuitenkin kansan keskellä. Mooses sanoi, että se on leipää, jota Herran teille antanut syötäväksi. Tuo leipä tuossa erämaaolosuhteessa olosuhteessa, No manna, niin voi ajatella, miten hyvä makusta se on ollut. Sitten on kuvattu, että se on semmoinen niin hunajanmakuinen öljyleivos. Ja he keräsivät niitä korjanin tapaisia siemeniä ja murskaisia ja teki niistä taikinaa ja paisto niitä, niin se on maistunut varmaan herkulliselta ja taivaalliselta siellä kuivassa erämaassa ollessaan. Tämä oli suuri ihme. Jos keräsin liikaa, kun Jumala oli kehottanut niin se pilantui samana päivänä. Ei voinut siis ahnehtia, että, että sitä riittää niin, kuin niin paljon kuin vaan voi syödä aamusta, ilta ja huomiseen päivään, vaan joka päivä piti mennä aamulla keräämään se oma mannansa, jotta sai leipää syödäkseen. Ainoastaan kuudentena päivänä saa kerätä kaksinkertaisen annoksen, jotta sapattipäivä olisi lepopäivä. Ja ihmeellistä sekin, että Jumalan varrelle niin, että kun kuudentena päivänä kerättiin tuo annos, niin se ei, ei pilantunutkaan, vaan sinne riitti seuraavalle päivälle. Kaikki tämmöinen kuljetus, mitä Jumala kuljetti kansansa, oli suurta ihmettä alusta loppuun saakka. Mutta se piti kansaa hereillä siitä, että, että heidän piti tehdä myös oma osansa tässä matkassa. Heidän piti olla mukana, kun Jumala kuljetti heitä. Heidän piti totella suostua siihen, miten Jumala vei heitä eteenpäin. Ja ei auttanut se jäädä sinne telttaa makailemaan ja olemaan ja laiskottelemaan, jos ajatellaan, että manna ilmestyy aamulla ja, ja jos sinä menet poimimaan ruokaa, niin jää syömättä. Kyllä se varmaan nälkä pani ainakin sen jälkeen sinne aamulla menemään ja ymmärtämään, miten ravitsevaa ja tärkeää se on meille ihmisille, että me saadaan se joka jokapäiväinen mannamme. Tuo valtavan hyvältä kuulostava hunajaleipä ja öljyleivos maistui tosi taivaalliselle. Meille sanotaan psalmi 78 tällä tavalla, että hän antoi sataa heille mannaa syötäväksi ja tarjosi heille taivaan viljaa. Ihmiset söivät enkelten leipää, hän lähetti heille evästä yllin kyllin. Eli aivan riittävän määrän he saivat matkallansa päivittäin syödäkseen. Enkelten leipää, niin kuin Raamatusta myös sitä kuvataan. Ja erämaan matkan tarkoitus oli myöskin se, kesti 40 vuotta, oli opettaa kansaa täysin turvautumaan Jumalan tahton ja Jumalan huolenpitoon sekä elämään kuuliaisesti Jumalan tahdon mukaan ja luottamaan päivittäin jumalalliseen johdatukseen heidän elämässään. Israelin kansa ei onnistunut tässä vaelluksessaan silleen, kun olisi voinut ajatella, vaan he epäonnistuivat siinä. Me muistetaan hyvin, kuinka sukupolvi hukkui Herämaa-matkan aikana. Ja siellä oli luvatun maan vakojat, oli tämä kriittinen hetki, jolloin Moses lähetti vakojat jokaisen sukukunnan ruhtinaat vakoilemaan luvattua maata ja tuomaan sieltä raporttia kansalle ennen kuin he matkaavat sinne luvattuun maahan. Ja tuo raportti ikävä kyllä oli pettymys Jumalan silmissä, koska ihmiset, jotka sinne lähtivät, heillä oli suuri vaikutusvalta ja auktoriteetti omaan heimoonsa. Ja kun he tulivat takaisin sieltä, niin kymmenen heistä tuli takanaan pelkoa ja epäuskoa sydämessään. He olivat unohtaneet sen valtavan ihmeen, jumalallisen voiman, millä tavalla Jumala otti heidät pois Egyptistä ja, ja, miten he Jumala lähti kuljettamaan heitä läpi Kaislameren kohti luvattua maata. Ja nyt he katsoivat omin silmin niitä olosuhteita, mitä siellä koitti. Oliko heitä kohtaamassa jättiläisiä, suuria ihmisiä ja Linnoitettuja kaupunkeja ja heidän raportissaan sai kansan itkemään ja lankeamaan epäuskoon. Tämä kuva vaan meille tänäkin päivänä siinä, että jos me, jos me vain alamme katsomaan elämämme olosuhteita ja, ja tätä matkaamme ja me unohdamme sen, mitä Jumala on meille luvannut, mihin Jumala on meitä viemässä, niin meille voi käydä samalla tavalla, että me menetämme semmoisen näyn. Miksi me olemme matkalla seurakuntana tänäkin päivänä? Me voimme alkaa katsomaan itseämme, omaa kyvyttömyytämme ja me olemme kuin heinäsirkkoja, niin kuin he näkivät itsensä. Mutta näinhän se ei ole ollut, vaan me näemme, että Kaalep ja Joosua näkivät jumalallisin silmin, aivan kuin Kotkan silmin, ne Jumalan mahdollisuudet, mihin Jumala heitä todella vie. Ja se, mikä on oleellista koko asiassa, on se, että Jumala vie. Ei ollut tarkoituskaan, että ihmiset itse kykenivät omiin voimin kulkemaan kohti luvattua maata ja tuon erämaavailuksen ajan ja pääsemään perille, vaan oli tarkoitus, että he ovat riippuvaisia Jumalasta ja he tahtovat olla riippuvaisia Jumalassa ja he haluavat pitää kiinni siitä, mitä Jumala heille puhuu ja sanoo. On sanottu näin, että Egyptistä kansan poisvieminen ei ollut Jumalalle Valtavan suuri ongelma, Jumala teki sen ihmeiden ja merkkien kautta. Mutta Egyptin saaminen pois kansalaisten sisältä, meidän sisältämme, on paljon suurempi ongelma. Egyptihän kuvaa myöskin tälle kuvakielelle myös semmoista maailmallista elämää, mitä maailman houkutuksia on ja semmoista synnillistä orjuutta. Jumala vapautti kansansa orjuudesta ja kuitenkin matkan aikana, kun he kulkivat sinne vapaudessa kohti luvattua maata, niin he unohtivat sen, mikä oli se lähtökohta kuitenkin loppujen lopuksi, mihin Jumala, mistä Jumala oli heidät irrottanut ja mihin Jumala heitä johdatti. Kun toinen sukupolvi oli syntynyt ja ensimmäinen sukupolvi oli rangaistuksena mennyt pois, sen takia se matka kesti niin pitkän aikaa, niin Mooses antoi toisen lain uudelle sukupolvelle, ja hän muistutti kaikesta siitä, mitä on tapahtunut, mikä on kaiken tarkoitus ja miksi he ovat matkalla. Luen täältä viides muistakseni luku kahdeksan tämmöisen tietyn pätkän, missä kerrotaan tarkkaa raamatussa se, mikä oli kaiken tarkoitus, kun he kulkevat matkalle. Ja myöskin se, mitä me tänä päivänä kristittynä ihmisenä voimme ymmärtää meidän taivaallisen matkamme tarkoituksen. Pitäkää tarkoin kaikki käskyt, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, että eläisitte ja lisääntyisitte ja pääsisitte ottamaan omaksenne sen maan, jonka Herra valalla vannoin luvannut teidän isillenne. Ja muista kaikki, mitä on tapahtunut sillä tiellä, jotta Herra sinun Jumalasi näinä 40 vuotena on sinua kuljettanut erämaassa, nöyryttääksensä sinua ja koetellakseen sinua ja tietääksensä, mitä sinun sydämessäsi on, Tahdotko noudattaa hänen käskyjänsä vai etkö? Hän nöydetti sinua ja antoi sinulle nähdä nälkää. Hän antoi sinulle mannaa syödä, jota et ennen tuntenut, jota eivät isäsikään tunteneet, Opettaakseen sinut ymmärtämään, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan että hän elää jokaista sanasta, joka Herran suusta lähtee. Sitten Jumala jatkaa vielä, että sinun vaatteesi eivät kuuluneet yltäsi, eivätkä sinun jalkasi ajettuneet. 40 vuotena. Tiedä siis sydämessäsi, että Herra sinun Jumalasi kasvattaa sinua niin kuin isä kasvattaa poikaansa. Ja noudata Herran sinun Jumalasi käskyjä, vaela hänen teitänsä ja pelkää häntä. Sillä Herra sinun Jumalasi vie sinut hyvään maahan, Laaksossa ja vuorilla vuotavien purojen lähteiden ja syvien vesien maahan, Nisun ja Ohran viiniköynnöksen viikunapuun ja Granattiomenapuun maahan. Jalostetun öljypuun ja hunajan maahan, maahan, jossa sinun ei tarvitse puutteessa leipäsi syödä, eikä mitään puutetta nähdä. Maahan, jonka kivet ovat rautaa, jonka vuorista voit louhia vaskeja. Ja kun sinä syöt ja tulet ravituksi, niin ylistä Herraa sinun Jumalaasi siitä hyvästä maasta, jonka hän on meille antanut, hän on sinulle antanut. Tässä kaikessa, mitä tässä sanotaan, on, on ytimenä se kokonaisuus, minkä takia kansa oli matkalla, mitä Jumala teki heidän keskuudessaan, mihin Jumala heitä vei, mitä Jumala halusi saada aikaan kansa keskellä. Kehotus ja varoituksen sana raamatussa on annettu meille kaikille tänäkin päivänä. Me ymmärrämme sen merkityksen, noin kun kuin turvakehykset meille, ne ohjaavat meitä elämässämme kulkemaan Jumalan tahdossa. Että me pääsimme ottamaan omaksi sen maan, mihin Jumala on meitä tarkoittanut. Että me eläisimme ja lisääntyisimme ja pääsimme ottamaan omaksemme sen maan. Kaiken tämä tarkoittaa seurakunta-aikanakin sitä, että meidän tulee edelleenkin ymmärtää ja pitää Jumalan sanaa meille elämän ohjenuorana ja elämän täydellisenä esimerkkinä siitä, miten meidän tulisi ojentautua ja vaeltaa tänä päivänä. Jumala myös selittää meille sen syyn ja keinot. Hän sanoo, että hän haluaa koetella meitä tietäkseensä, mitä meidän sydämessämme on. Ja että hän opettaa meitä ymmärtämään, että me emme elä todellakaan ainoastaan maallisesta. Se ei riitä, vaikka me täällä saamme ruokaa syödäksemme, jos meillä ei ole Jumalan sanaa, vaan me elämme jokaista sanasta, joka Herran suusta lähtee. Vain tällä tavalla me voimme valvoa myös omaa tilamme ja nähdä itsemme sellaisena kuin Jumala meidät näkee. Myöskin lupaus ja täytty myös näkyi tässä kohdassa. Siellä sanottiin näin, että Herra sinun Jumalasi vie sinut hyvään maahan, laaksossa ja vuorella vuoltavien purojen lähteiden luokse. Erämaassa ollessaan, kun he saivat pitkien pitkien vuosien jälkeen kuulla nämä lupaukset, tämmöisistä vesilähteistä ja vihreistä hedelmiä täynnä maasta. Se oli varmaan unelmien täyttymys heille. Jumala lupasi viedä jokaisen perille, joka vain pysyy hänessä ja pitää kiinni siitä, mitä hän on antanut. Me tarvitsemme sitä ymmärrystä, että Jumala vie meidät perille, niin kuin hän on luvannut, kun me vain luotamme häneen ja elämme sen tahdon mukaan, mitä hän meille on antanut sanassaan. Meillä sanotaan uudessa testamentissa, että aloittamassaan työtä hän ei jätä kesken. Hän vei työnsä päätökseen. Kaikki tämmöinen kehotus ja varoitus ja se selitys meille, minkä tähden Jumala kasvattaa meitä. Ja se lupaus, mihin me tulemme pääsemään, se on tänäkin päivänä meille kristityille erin tärkeää ymmärtää, kun me tässä maailmassa valtaa. Jumala on ihana Jumala, Hän on rakkaudellinen Jumala, Hän on Herraminen Jumala, joka kasvattaa meitä niin kuin Isä kasvattaa poikaansa. Se ei ole vaaraomaista, niin kuin he lähtivät pois Egyptistä, missä komennettiin ja käskettiin ja pantiin polkemaan tiiliä ja olkia ja tekemään kaikkea työtä, vaan Jumala vie meitä omaksi parhaaksi kohti taivaallista päämäärää. Hän, joka meidät vain todella tuntee syvällisesti. Jos me katsotaan tätä. Kansaa, joka vaasi tuolla erämaassa ja samastaan itsemme sinne. Me tiedetään, että emme me ole sen kummosempia kuin Israelin kansa aikanaan oli. Meissä jokaisessa on itsekkyyttä ja jokaisessa on sellaisia piirteitä, mitkä ei todellakaan ole Jumalan mielen mukaisia. On ajatellut näin, että siellä teltoissa oli perhekuntia, oli lapsia. Ja, ja, suuri määrä ihmisiä ja varmaan kävi välillä ahtaaksi ja ankeeksi tuo vaeltaminen siellä ja siellä oli itkua ja varmaan naapuri riitaakin oli ja kaikenlaisia kinasteluita ja muita, niin kuin me voimme lukea Moiseksen kirjoista. Siellä oli maisemana oli hiekkaa ja kuivutta ja hiekkaa ja erämaata jälleen hiekkaa. Välillä siellä päästiin nauttimaan semmoisia keidashetkistä, kun pysähdyttiin, pysähdyttiin, lepäämään ja olemaan palmupuiden ja lähteiden luona. Mutta kuitenkin se matka oli hyvin pitkälti sellaista samanlaista ja opettavaista tarinaa. Siellä oli myös skorpioneja, kyykärmeitä ja muita. Mutta Jumala piti kansastaan huolta, kun he kulkivat hänen johdatuksessaan. Tämän kaiken vaaluksen keskellä se manna ei enää maistunutkaan niin erikoiselle. Se ei ollutkaan enää samanlaista, kun se oli alkujaan saatu ja ihmetelty, että mitä tämä oikein onkaan. Vaan saako tuntua kylläsyttävältä syödä joka päivä samaa leipää, samaa mannaa. Yhtä lailla me ystävät voimme tänä päivänä matkallamme ja olosuhteissamme väsyä ja kyllästyä. Se ei tunnu siltä. Me unohdamme sen kutsumuksemme, mistä Jumala on meitä oikeasti pelastanut ja mihin Jumala meitä oikeasti on viemässä. Se on valtavaa armoa käsittää ja muistuttaa itsensä sanan kautta, mistä Jumala on minut oikeasti pelastanut. Ihmiselle ei ole mitään toivoa päästä taivaan kotiin pelastukseen ilman Jumalan apua, ilman Kristusta Jeesusta. Ja sen tähden on hienoa joka päivä ymmärtää, että tänäkin päivänä saan kiittää ja ylistää Jumalaa siitä, mitä hän on tehnyt, niistä lupauksista, siitä huolenpidosta, siitä ohjauksesta, mitä hän edelleenkin tänä päivänä meidän elämässämme tekee. Noissa olosuhteissa kansa alkoi valittaa ja muisteli sitten vanhan elämän Egyptin lihapatoja ja valkosipuleita ja kaikkea herkullista, mitä siellä vaan oli. Unohtui se raataminen, se työ, se orjuus, kun he muistivat vain niitä ihania herkkupaloja, mitä nyt erämaasta puuttu. He valittivat Jumalalle ja suututtivat Jumalan. Jumala lupasi lähettää heille sitä, mitä he kaipasivat. Sen tähden, hän näyttää heille, mitä sellainen asenne saa aikaa kansanvaaluksen keskellä, me jokaisen kohdalla. Jumala lähetti viiriäisiä valtavan määrä hän nostetti tuulen ja viiriäisiä tuli mereltä ja niitä tuli leiriin päivämatkan laajuudelta sen ympärille. Niitä oli lähes kahden kyynärän paksuus, noin metrin paksuus maasta ja se on, se on jotenkin käsittämätöntä ajatella, mitä määrä siinä on tullut lintuja syötäväksi, lihaa syötäväksi. Raamattu kertoo, että silloin kansa nousi ja keräsi viireesi koko sen päivän ja yön ja koko seuraavan päivän. Jokainen kokosi vähintään kymmenen homermittaa mittaa He levittävät niitä kuivumaan ympäri leiriä. Mutta lihan vielä ollessa heidän hampaissaan ennen kuin se oli syty loppuun, Herran viha syttyi kansaan kohtaan ja Herra löi kansaa hyvin ankarasti. Tuota paikkaa ruvettiin kutsumaan nimellä Kiprot Hattaava, koska sinne haudattiin kansasta ne, jotka olivat antautuneet himonsa valtaa. Tuo sana kiiprot hattava tarkoittaakin halujen ja himojen hautaa. Se on hyvin kuvanollista siitä, että jos me vaellamme Jumalan tottelemattomuudessa emmekä Jumalan tahdossa, niin meidän himomme ja halumme pääsevät turmelemaan sen kaiken, mitä Jumala haluaa elämässämme tehdä. Ihmisessä on olemassa nämä piirteet ja niille ei pidä antaa valtaa eikä ajatua niiden himojen ja halujen valtaa, niin kuin me näemme tässä, mitä tapahtui Sinne moni hukkuu ja haudattiin kansasta erämaahan, tuonne halujen ja himojen hautaan. kirjassa meille kerrotaan Uuden testamentin puolelle ja selitetään kaikkea sitä, mitä me olemme nyt lukeneet. Se sanotaan luussa kymmenen, veljet, tahdotteiden olevan tietämättömiä siitä, että isämme olivat kaikki pilven alla ja kulkivat kaikki meren poikki. Heidät kaikki kastettiin Moosekseen pilvessä ja meressä. Kaikki he söivät samaa hengellistä ruokaa. He ovat samaa hengellistä juomaa. He joivat hengellistä kalliosta, joka seurasi heitä, ja se kalli oli Kristus. Useimpiin heistä Jumala ei kuitenkaan mieltynyt, saivat hänen surmansa autiomaassa. Tämä tapahtui varoittavaksi esimerkiksi meille, ettemme himotsisi pahaa niin kuin he himoitsivat. Älkää myöskään ruvetko epäjumalan palvelijoiksi, niin kuin jotkut heistä. Onhan kirjoitettu, kansa istui syömään ja juomaan, sitten se nousi ja aloitti ilonpidon. Älkää me harjoittako haureutta, niin kuin jotkut heistä harjoittivat. Heitä kaatui yhtenä päivänä 23 000. Älkää me myöskään kiusatko Herraa, niin kuin jotkut heistä kiusasivat, käärmeet surmasivat heidät. Älkää myöskään nurisko, niin kuin jotkut heistä nurisivat, heidät surmasi tuhoja. Tämä, mitä tapahtuu heille, on esikuvallista ja se on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille on tullut maailman aikojen loppukausi. Meille seurakunnalle nämä kaikki asiat on myöskin annettu varoitukseksi. Joka siis luulee seisomansa katsokoon, ettei kaadu, on tämmöinen loppukehotuksen ja varoituksen sana. Kun Jeesus tuli maailmaan, vapahtajamme ja kun hän aloitti palvelutyönsä, Pyhä henki vei hänet erämaahan 40 vuorokaudeksi perkeleen kiusattavaksi, niin kuin Raamattu sanoo. Hän oli ilman ruokaa ja juomaa, paastosi tämmöisessä valtavassa paineessa, epäinhimillisessä olosuhteessa, erämaassa, paholaisen ja petojen seassa. Paholainen kaikella tavalla kiusasi häntä, mitä vaan voi kuvitellakaan. Hän oli kaikessa kiusattu, niin kuin Raamattu sanoo. Ja ajatelkaa, näissä elämän olosuhteissa Jeesus, Jumala ja ihminen ihmisenä ei nurissut edes sydämessään Jumalan puoleen, niin kuin kansa teki erämaavalluksen aikana. Hän otti kaiken kestääkseen ja kantakseen. Hän ei langennut edes sydämen ajatustasollakaan siihen, mitä paholan yritti hänet saada lankeamaan, vaan hän kesti, kiitos hänelle Jumalalle, loppuun saakka koska hän tuli meidän tähtemme tänne pelastamaan meidät vajavaiset ihmiset. Yön kylmät hetket hän oli siellä yksin ja päivän kuumat auringon helteet hän oli yksin ja perkele kiusasi häntä siellä kauttaaltaan koko aika. Ei kukaan ole koskaan tuollaista taistelua käynyt ja tuossa vaiheessa ei kukaan ole kyennyt tuommoista paastoa noissa olosuhteissa pitämään, kun Jeesus teki ja piti niin ettei mitään synnillistä päässyt esiin hänestä, ei mitään valituksen sanaa Jumalan puoleen, ei mitään parkua tai luovuttamisen tahtoa, vaan hän loppuun saakka tuolla, tuollakin kiusauksessa ollessaan, hän kesti kaiken. Ja Jeesuksen kohdalla, kun kiusaaja tuli hänen luoksensa ja hän sanoi Jeesukselle, että jos sinä olet Jumalan poika, niin käske näiden kivien muuttua leiviksi. Voi kuvitella sitä kiusausta, mikä on valtavassa nälässä ja niissä olosuhteissa. Tehdä jotakin semmoista, mihin kykenee saadakseen avun, mutta hän kieltäytyy meidän tähtemme. Jeesus vastasi samalla tavalla, kun me luimme 5. Mooseksen kirjasta, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaista sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. laskussa sanotaan meille, poikani, tarkkaa minun puhettani, kallista korvasi sanoilleni, älköt ne väistykö silmistäsi, parelle niitä sydämesi sisimmässä, sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää, ja lääke koko hänen ruumilleen. Yli kaiken varottavan varalle sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Siksi, ystävät, meidän tulee kätkeä Jumalan sana meidän sydämeemme. Tämä turvallinen, siunaava, voimallinen sanama meidän sydämeemme että me voimme kulkea täällä Jumalan ohjauksessa, että me ymmärrämme, mikä on oikein, mikä on väärää. Ihmisen hengellinen elämä ja yhteys on täysin riippuvainen Jumalasta. Se on täysin riippuvainen siitä, että vain Jumala voi meidät tehdä eläväksi Jeesuksessa Kristuksessa ja uudessa synnyttää meidät Jumalan lapsiksi ja palauttaa se yhteys ihmisiä Jumalan välille. Vain Jumalan sanan ja hengen ohjauksessa me saamme todellisen ravintomme ja pysymme myöskin hengissä Jeesus antoi omillensa ohjeen joka päivä rukoilla Isä Jumalaa kaikki valtiasta. Ja Isä meidän rukouksessa rukoillaan, rukoikaa te siis näin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. On ilman muuta selvää, että me tarvitsemme joka päivä sen leipämme eläksemme täällä maailmassa ja pysyäksemme täällä hengissä. Tässä, niin kuin me äsken luimme, viitataan myöskin johonkin syvällisempään. Tässä myös viitataan sanan ja hengen ravintoon. Niin kuin Jeesus opettaa, ja ihminen ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan Jumalan sanasta joka häneltä lähtee, jonka henki voi tehdä eläväksi vain niissä, jotka ovat vastaanottaneet elämän Jumalan sanan Kristuksen ja uudesti syntyneet Jumalan lapseksi. Me tarvitaan ystävät kristittyinä hengen ravintoa, sanan ja hengen ravintoa. Kuinka riippuvaisia me olemme päivittäin Jumalan sanan ravinnosta ja rukouksesta. Ilman sitä meidän hengellinen ja sisäinen elämämme ja olemuksemme kuihtuu. Ja on vaarassa, että me lankemme pois uskostamme ja läheisestä Jumalan suhteesta. Näin monella on käynyt ja niin ei pitäisi käydä. Monet ovat kokeneet, että vanha luonteen piirteemme nousee hyvin pian esille, jos me jätämme sanan lukemisen ja rukouselämän ja sen läheisen päivittäisen yhteyden Jumalan kanssa, niin kyllä se vanha luontomme nousee hyvin nopeasti esiin. Kaikissa meissä on heikkoutemme, kaikissa meissä on se oma kilvoittelumme, ne luonteenpiirteet, mitkä ei ole Jumalalle mieluisia. Ja ajattele sitä, että Jumala rakkaudessaan, joka tuntee meidät paremmin kuin me kukaan itsemme tunnemme, haluaa tehdä meistä poikansa kuvan kaltaisia. Hän näkee ne särmät meissä, ne kaikki asiat, mitä meissä on vialla. Ja hän rakkaudessa haluaa tulla, ystävä rakas, meidän sisimpämme elämäämme ohjata meitä, suostella meitä, että me toimimme hänen tahtonsa mukaan. Niin, että ne esteet, mikä estää Jumalan tahtoa toteutumasta meidän elämässämme, eivät toisi meidän puoltamme esteenä, vaan me suostumme siihen, että Herra tapahtukoo sinun tahtosi. Vaikka se ei ole lihassa niin mieluista, vaikka se ei miellytä minua itseäni kaikin tavoin, mutta ymmärrän sen viisaasti, kun Jumala antaa sanassaan, että se on minulle parempaa kuin se, että elän täällä itsekkäästi oman tahtoni mukaan. Kun Jumala pääsee puhumaan meille päivittäin sanansa kautta, ja kun meillä on rukousyhteys, joka on päivittäistä Jumalan kanssa, niin me pysymme myös valveella Ja vanha, luontomme saa pysyä taka-alalla. Aivan niin kuin Raamattu sanoo, että meillä on hengen ja lihan taistelu. Henki sotii lihaa vastaan ja liha henkeä vastaan. Mutta kun me elämme tämmöisessä läheisessä yhteydessä Jumalan kanssa, niin henki meissä pysyy vahvana. Ja se liha saa pysyä siellä taustalla, olemassa siellä häiritsemästä meitä jatkuvasti. Vani testamentin aikaa, kun he pääsivät lopulta luvattuun maahan, niin manna loppui heiltä siellä. Enää ei tarvittu mannaa. He pääsivät sinne lupauksiin, mihin Jumala heille on antanut. Me tarvitaan täällä kristittyinä joka päivä tuoretta mannaa. Me emme pärjää eilisellä sanalla. Me emme pärjää sillä, mitä oli joskus elämässämme. Silloin joskus, kun oli virvottavaa aikaa. Silloin joskus, kun me koimme, miten Jumala oli meitä lähellä. Tiedätkö, Jumala on meitä lähellä joka hetki. Se ei ole hänestä kiinni. Usein se on meistä kiinni, tai elämän olosuhteet on ajattunut meitä pois hänestä. Mutta me tarvitaan joka päivä, ystävä, rakas, oma mannamme. Me tarvitaan tuoretta hengen ravintoa sopivana annoksena Jumalan sanaa ja rukousyhteyttä Herramme kanssa. Ja jokaisen itse pitää huolehtia siitä, aivan niin kuin silloinkin, että me keräämme sen oman mannamme, oman ravintomme päivittäin. Se on meidän jokaisen tehtävä itse tulla hänen luoksensa Jumalan eteen päivittäin sana- ja rukouksen kautta. Siihen me emme tarvitse ketään muita välimiehiä, sillä yksi on Jumala, yksi myös välimies ihmisten ja Jumalan välillä, ihminen Kristus Jeesus. Kun me vietämme ystävät näin aikaa Jumalan kanssa, sanan äärellä, rukouksen äärellä, rukouskammioissamme, niin meidän sisäinen elämämme saa ravintoa Jumalan sanasta ja hengen ohjauksesta. Me saamme myöskin kokea päivittää, että mitä tämä on. Mitä valtavaa viisautta, syvällistä ohjausta Jumala tuokaa meidän sisimpäämme ja näyttää todellisessa valossa, rakkauden ja totuuden valossa meidät semmoisena kuin me olemme. Koska hän haluaa meidän parastaa. Meidän maalliset isämme kurittavat meitä maallista aikaa varten, mutta Jumala kurittaa meitä taivaallista varten. Hän vie meitä rakkaudessa, ja kun me saamme kurittaustakin omassa elämässämme joskus, mikä on aivan paikallaan, niin senkin me ymmärrämme, että se tapahtuu meidän omaksi parhaaksemme. Jumala kuljettaa ja vie meitä taivaallista varten. Sen tähden me voimme ymmärtää, miten tärkeää on olla päivittäin Jumalan kanssa. Hän ilmoittaa meille syvällisiä asioita. Hän ohjaa meitä henkilökohtaisesti eteenpäin tällä tiellä kohti sitä taivaallista päämäärää. Siksi omalla kohdallanikin, vaikka joskus on ollut aikoja, jolloin on tullut monenlaiset asiat tielle ja eteen ja täyttänyt ikään kuin päivät ja kalenterit ja kaikki, niin aina saa kokea sen Jumalan armosta ja rakkaudesta, kuinka hän vetää meitä puoleen. Hän vetää meitä parannukseen. Hän vetää meitä lähelle koska mikään ei ole hänelle niin tärkeää kuin se, että me olemme lähellä häntä. Israelin kansa ihmetteli, että mitä tämä on, kun he näkivät mannaa. Ja kun Jeesus Kristus kulki maailmassa täällä maan päällä, hän teki suuria ihmeitä ja hän puhui ja opetti kansaa. Ihmiset ihmettelivät, sanovat, millainen tämä on, kun sekä tuulet että meri häntä tottelevat. Kristus Jeesus on niin valtava ja niin ihmeellinen henkilö, että yhtä lailla kun hän kulkee ja tekee asioita täällä maailmassa meidän elämässämme, se on joka päivä suurta ihmettä. Alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykön ja sana oli Jumala. Johanneksen evankeliumissa aloitetaan. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme ja me katselimme hänen kirkkauttaan. Sen kaltaista kirkkautta, kun ainokaisella pojalla on isältä. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Kun Jeesus suoritti ihmeellisen tehtävänsä loppuun, hän sielujen pelastuksen ja lunastustehtävänsä loppuun, niin taivasta vuodatettiin pyhä henki seurakunnan ylle, helluntaina. Opetuslapset täyttyivät pyhällä hengellä puhuen uusin kielin, saaden uuden voima ja rohkeuden vaeltaa tällä tiellä. Silloin kansa ihmetteli, kun he kuulivat ja näkivät tuon kaiken. He sanovat hämmästyksissään, emmekä tienneet, mitä tämä on ja mitä ajatella. He sanovat, mitä tämä mahtaakaan olla. Monet ihmiset, jotka eivät käsitä jumalallista tarkoitusta, jumalallista elämää, Jeesuksen voittoa, kuolemanvallasta, synninvallasta, meidän itsekyyden vallasta, sitä elämää, mitä hän meille antaa, ja niitä valtavaa salaisuutta, mitä me saamme kokea, Jumalan hengen kautta, kun kaikki tehdään hengessä eläväksi meidän elämästämme. He ihmettelevät, mitä tämä mahtaakaan olla. Mutta meidän kristittyjen ei tulisi enää sitä ihmetellä, vaan elää sitä todeksi omassa elämässämme. Se on meitä varten, ystävät, rakkaat annettu. Kaikki tämä siunaus. Jumala ei ruoki meidän lihallisia mielihalujamme, koska ne ovat meidän sielomme vastaan. ja estävät meitä kulkemasta hänen tahdossaan kohti matkamme päämäärää, Meille sanotaan, että kuolettakaa siis maalliset jäsenenne, haureus, ahneus, himo ja kaikki tällaiset, koska ne estävät meitä viemästä, Jumalaa meitä viemästä sinne perille. Timoteksen kirja sanotaan meille luvussa kuusi näin. Jumalallisuus jumalisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa on suuri voitto. Emme ole tuoneet maamaan mitään, emme voi myöskään mitään tältä viedä. Kun meillä on ruoka ja vaatteet, tyytykäämme niihin, ne taas, jotka tahtovat rikastua, lankeavat kiusaukseen, ansa ja moniin mielettömiä vahingollisiin himoihin, jotka syöksyvät ihmiset turmioja ja kadotukseen. Rahan himo on kaiken pahan juuri. Raha tavoitellessaan monet ovat teksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Silloin kun joku asia tulee meille himoksi ja nousee enemmäksi korkeammalle kuin Jumala, niin kaikki tämmöinen tulee meille kompastukseksi ja esteeksi. Mutta jumalisuus, mikä tässä mainitaan, on meissä olevaa kätkettyä Jumalan armoa ja totuutta, Jumalan työtä. Se on niin arvokasta, että maailmasta ei voi millään hinnalla sitä ostaa. Se on lunastettu Kristuksen kallilla verellä jokaiselle meille. Ja se on Jumalan henkilökohtainen työ, henkilökohtainen suhde meidän elämässämme. Ja me saamme vaeltaa, vaikka me olemme vajavaisia siinä jumalisuudessa, siinä matkan koolla päämäärässä, mihin Jumala meitä johdattaa. Jeesus teki maailmassa olessaan suuria ihmeitä. Hän ruokki nälkäsi ja hän ruokki 15 miestä ja naiset ja lapset. Hän teki kaksi kertaa suuren ruokkimisihmeen, aivan niin kuin aikanaan oli mannan ihme. Tuli taivassa siunaus ja ruokkia ja syötti kansan. Jeesus siunasi viisi leipää ja kaksi kalaa ja siitä riitti kaikille yltäkyllin syötäväksi kansa innostui tuosta ihme ja, ja, oli tietenkin otettu hänen puhestaan Ja he että tässä on kuningas, jota he haluavat itsellensä. Tätä he tarvitsevat itsellensä. Ja myöhemmin sen Johanneksen evankeliumissa luvussa kuusi, he seurasivat Jeesusta ja halusivat saada kokea samaa, mitä he olivat saaneet kokea. Että heidät ruokitaan, heidät syötetään ja, ja kaikki on hyvin. Jeesus halusi herättää heidät, ettei kysymys ole vain ainoastaan tästä maallisesta leivästä, vaan taivallista leivästä, joka voi tehdä teet hengellisesti eläväksi, todellisesti eläväksi. Kansa kysyy häneltä, minkä tunnuste on sinä sitten teet, että me sen nähtyämme uskoisimme sinuun. Mitä sinä teet? Meidän isämme söivät mannaa autiomaassa, niin kuin on kirjoitettu. Hän antoi heille taivasta leipää syötäväksi. Jeesus vastasi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille, ei Mooses antanut teille leipää taivasta, vaan minun isäni antaa teille taivasta todellisen leivän. Sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta ja antaa maailmalle elämän. He sanoivat, Herra, anna meille aina sitä leipää. Ja Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä. Sille, joka tulee minun luokseni, ei koskaan tule nälkä. Ja sille, joka uskoo minuun, ei koskaan tule jano. Nämä kansakkeet ymmärtänyt sitä, kuka heidän edessään oli. Hän, joka oli tullut taivaasta sovittamaan heidän syntinsä, joka tarjosi itsensä antaen kaiken, jotta he voivat uskomalla häneen saada iankaikkisen elämän hengen yhteyden syntyä uudissyntynä Jumalan lapseksi ja tulla, tulla todellisesti eläväksi. Myöhemmin jakessa 47 Jeesus sanoo totisesti, totesti minä sanon teille, joka uskoo, sillä on iankaikkinen elämä. Minä olen elämän leipä. Teidän isänne söivät mannaa autiomaassa ja kuitenkin he kuolivat. Mutta tämä on se leipä, joka tulee alas taivaasta, ettei kukaan, joka sitä syö, kuolisi. Minä olen elävä leipä, joka on tullut alas taivaasta. Jos joku syö tätä leipää, hän elää ikuisesti. Ja se leipä, jonka minä annan maailmalle elämän puolesta, on minun lihani. Ystävät, Jeesus on luvannut jokaiselle kristitylle, joka kilvoittelee tämän maailman kiusauksissa ja houkutuksissa ja vaikeissakin olosuhteissa, ja kuitenkin pitää kiinni uskosta häneen, pitää kiinni siitä, mitä Jumala on kehottanut sanassaan ja haluaa ja tahtoa pysyy Jumalan ohjauksessa, niin hän on luvannut meille voiton. Me taistelemme Kristuksen voitosta käsin. Mutta meidän jokaisen täytyy käydä läpi myöskin tämä maailmassa omat taistelumme. Meissä on jokaisessa omat luonteen piirtemme, omat esteemme, mitkä ovat tiellä Jumalan työssä meidän sisimmässämme. Ja kaikki nämä ulkoiset olosuhteet. Ilmiskirjassa ylösnousut Jeesus antaa sanoman seurakunnalle. Pergamon seurakuntaa hän varoittaa monista asioista, mutta siellä kaiken varoituksen keskellä hän myöskin lupaa, jolla on korva se kuulkoa, mitä henki sanoo seurakunnille, sille joka voittaa, minä annan salattua mannaa ja valkoisen kiven ja siihen kirjoitetun uuden nimen, jota ei tiedä kukaan muu kuin sen saaja. Ystävät, Hebräskirja kehottaa meitä jokaista, että me emme heitä pois uskallustamme, jonka palkka on suuri, sillä me tarvitsemme kestäväisyyttä tehdäksemme Jumalan tahdon ja saadaksemme sen, mikä luvattu on. Sillä aivan vähän aikaa vielä, niin hän saapuu, niin kuin hän on luvannut, ja hän tulee toteuttamaan kaiken lopullisesti. Pidetään huoli siitä, että me tulemme joka päivä avoimin ja halukkain sydämin Jumalan luokse hänen sanansa ääreen, että me saamme hengellistä ravintoa. Ja rukousyhteydessä olemme sydämet avoina hänen edessään, että hän saa tehdä meissä työnsä päätökseen. Se on hänelle mieluista jokaisen meidän kohdalla, niin sinun kuin minun. Rukolaan tähän loppuun lyhyesti. Kiitos kaikki valtias isä sinun valtavasta ihmeestä ja sinun suunnitelmasta jokaisen meidän kohdallamme. Herra, me kiitämme siitä, että kaikki, mitä on kirjoitettu, on meille opiksi ja viisaudeksi ja ohjeeksi meille tämänkin päivän kristityille, että me voisimme elää sinun tahdossa. Että sinun tahto tapahtuu myös meidän kohdallamme, niin kuin se on taivaassa, niin täällä maan päällä. Herra, me pyydämme rukolemme, että jos minun tieni on vaivaan vievä, niin ohjaa minut oikealle tielle. Puhu minulle sanasia ja henkisi kautta. Te eläväksi minun elämässäni se, mikä on sinun tarkoituksesi ja suunnitelmasi. Auta minua, Herra, myöskin palvelemaan sillä armotuksella ja kutsumuksella, johon sinä olet minut kutsunut. Herra, me rukoilemme ja siunaamme jokaista veljeä ja sisarta, sinun seurakuntaasi globaalisti, täällä maan päällä, kaikkia seurakuntia, Herra. Ja me rukoilemme sitä, että monet löytäisivät sinut, silmät avautuisivat ja korvat avautuisivat näkemään ja kuulemaan, miten ihmeellinen sinä olet, Kristus. Vain sinussa on elämä, vain sinä voit vapauttaa meidät todellisesti vapaaksi, vain sinä voit kuljettaa ja viedä meidät taivaan kotiin isän luokse. Siunaa jokaista meitä, Herra, armosi tähden, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.